että kuka sinä olet? Kuka sinä olet? Vedä henkeä. Ja niistä. Kokkoluru! No, sua ei ainakaan tahda enää jännittää. No ei jännitä. Äksikore sieltä torret soi, niin kauan sun torret soi. DJ, anna soida se, sen kuuletas kaupungissa jokainen. Kilometriä päähän se paukkuu, kaiutti niistä kantautuu. Me järjestetäänkin sulle yleisön kanssa yllätyssynttärit. Joo! Toivottakaa tervetulleeksi maailman 8. ihme, suuri taikuri Askari! Kiitos! Se mitäs kakkuu tarvitaan? Jauhoa. Jauhoja, niin heittäkäs jauhoja tänne näin. Hyvä? Ui, oikein pölyä. Hienoa! Mitä muuta? Mistä se simpanssi Anssi vois tykätä? Mistä ne apinat tykkää tosi paljon? Banaanista. Banaanista. Eiköhän tehdä banaanikakku vai mitä? Joo. Hyvä! Heittäkää banaaneja ja banaanikarkkeja sinne vielä. Abracadabra! Wow! Tosi hieno! Klaran niin aina tänään vietettiin. Ystävät ja tutut sekä vierat kutsuttiin.